Moi. Oli valmetilla taas töitä, kun posti vähän ajoi sivuun. Heitty traktorilla veteen, kun räntee tulee taivaan täydeltä. Joo. Liian kapea on maantie, kun että tämmöstä peliä. Joo, sain fanipaketin. Terveiset Kallialasta ja kiitos hyvistä videoista. Semmosen paketin taas toi. Kahvia aina tarvitaan. Kiitoksia, joka lähetti. Nytkään ei ole lähettäjän nimeä. Joo, no niin, moikka.